Laserkaiverrus on valmistusmenetelmä, jossa laservalon avulla muokataan materiaalia. Lasertekniikka on kehittynyt viime vuosina ja nykyisin on mahdollista leikata puusta ja muovista kappaleita. Voidaan myös tehdä merkintöjä lasiin ja metalliin. Laserkaiverrus perustuu siihen, että laser säteilee voimakasta valoa hyvin kapealla allonpituusalueella, joka voi tarkasti polttaa tai haiduttaa materiaalia. Laserin voima ja polttoaika säädetään sen mukaan, millaista jälkeä halutaan saada aikaan ja minkälaista materiaalia kaiverretaan. Laserkaiverrusta käytetään monissa eri sovelluksissa, kuten korujen valmistuksessa, teollisuudessa, mainonnassa ja henkilökohtaisissa lahjoissa. Se tarjoaa nopean, tarkan ja monipuolisen tavan merkitä tai kaivertaa erilaisia materiaaleja ja se onkin suosittu menetelmä monilla eri aloilla piirto voi käyttää vektorigrafiikkaa hyödyntäviä ohjelmistoja, kuten Inkscape. Kannattaa kokeilla itse rohkeasti ja tutustua laserkaiverrukseen valmistusmenetelmänä.